siinä oli vauhtia ja noita kaivattuja kansallisia erityispiirteitä, joita näissä kisoissa ei kyllä yhtään liikaa kuule. Eipä niin. Siinä Turkki, Burak Aydoz ja Esmerjärin. Ja sitten vuorossa Saksa. Joo, eli minivoogia ja permiksiä luvassa. Münchener Freiheit. Nämä on erittäin suosittu bändi Saksassa ja Keski-Euroopassakin. Ja nokkamiehenä on tämän kappaleen säveltäjä, sanoittaja, vokalisti Stefan Zauner. Saksalaisen musiikkiystävät varmasti tuntevat, hän on ollut huipulla vuosia. Tiesitkö muuten, että tämä kyseinen bändi nousi myös brittilistalle? No en. Biisillä Keeping the Dream Alive peräti 14. parhaimmillaan. Ja Münchener Freiheit on myös erittäin suosittu yhtye Skandinaaviassa, Ruotsissa ja Norjassa. Mites noi Saksan voitot? Saksalla aikaisempi voitto vuodelta 82. Teinitähti Nicole. Joo, ein bisschen pizza. Tänään on näitä ein bisschen Frieden sanotuksia muuten useampia. Täällä on rauhaa, toivotaan. Sehän on ajankohtainen vaatimus kyllä. Elikkä viel zu weit, aivan liian kaukana. Münchener Freiheit ja Saksa. Saksa. Orkesteria johtaa Norbert Daumann.